Oletteko kuullut sanottavan, uskonto on aina positiivinen voimavara? Tutustutaan uskontoon, katsotaan onko se positiivinen voimavara. Islamin pyhistä kirjoituksista Sahih Bukhari 2037. Yksi Allahin apostolin vaimoista harjoitti itikafia, eli vietti monta päivää moskeijassa putkeen. Harjoitti itikafia hänen kanssaan, kun tällä vaimolla oli verenvuotoa kuukautisten välillä ja vaimonakin punaista, suluissa verta, tai kellertäviä jäämiä. Ja joskus me laitoimme tarjottimen hänen alleen, kun hän rukoili. Jos joku tietää, että mitä tämä tarkoittaa ja onko joku suuri eettinen viisaus tai edes mitään käytännöllistä neuvoa, niin selittäkää sitä mulle. Mun mielestä kuulostaa hämmentävältä. Ja eikö sitä paitsi niin kuin, ensinnäkin joku paljon inhimillisempi keino kuin tarjotin tämmöisen vuodon keräämiseen olisi hyvä. Ja toiseksi, että eikö niin kuin islam kiellä siis rukoilemasta, jos vuotaa tuolla tavalla tai muulla tavalla verta. Eikö se ollut niin? En tiedä. Jos jollain on tästä jotain viisasta jaettavaa, niin laittakaa tuonne kommenttikenttään. Ja siis en tiedä, en ymmärrä tätä silti siis, että miksi noissa islamin teksteissä aina niin iso osa niin kuin sillä, että mitä naisesta tulee ulos. Mutta toisaalta pata kattilaa soivaa. Onhan kristinuskossakin olennaista, että mitä naisesta tuli ulos, sillä kristinuskon mukaan siis Jumala syntyi itse naisesta. Ja siis eli ihmisenä tavallisen synnittömän ihmiselämän, jotta voisi kuolla sitten uhrina meidän kaikkien syntisten ihmisten puolesta. Siis Jumala eli ja kuoli ihmisenä ja nousi kuolleista ihmisenä. Siinä niin kuin se kristinuskon ydinsanoma, että joka tämmöiseen uskoo, niin saa omista teoistaan riippumatta kaikki synnit anteeksi ja pääsee sitten taivaaseen, eli paratiisiin, ikuisiksi ajoiksi elämään kuolleiden ylösnousemuksen jälkeen. Niin se on se, mihin mä uskon, ja joku muu uskoo sitten näihin, ja jos näihin uskojia täällä nyt sitten videon on katsonut, niin selittäkää mulle tuo kommenttikentässä, että mitä mun pitäisi tästä kirjoituksesta oppia. Kiitti, moi!